puhutaan vähän ulkonäöstä, erityisesti haluttavasta ulkonäöstä, aiheesta, josta luonnollisesti olen hyvinkin osaava superammattilainen. Minulla on ollut ulkonäkö jo vähän päälle 40 vuotta. Ja minkä takia puhun ulkonäöstä jossain filosofiakanavalla, sitä huolimatta, että ulkonäköä pidetään pinnallisena, kun taas sitten ajattelijoiden täytyisi viettää aikaansa jossain mentaalisessa lokerossa, jossa ei kiinnitetä huomiota kumpuukin. No sen takia, että tietenkin jos perinteiselle teologille we have a body, niin naturalistisessa mielessä we are the body. Ei ole mitään syvällisempää aihetta, josta puhua. Ja lisäksi, kun katsoo ympärille, niin ilma on niin kuin morsian. Tai no, aina kun on tällainen ilma, niin konservatiivit sanoo, että ilma on niin kuin morsian. Mä en ihan tarkalleen ymmärrä. Ei tää kauhean kuuma oo ja täällä on aika kuivaa myös. Että tietysti ehkä kysymys on erilaisen maailmankuvan erilaisesta kokemisesta. Ja tätäkin vertausta meidän olisi kysyttävä minun sijaan joltain Ben Shapirolta, en tiedä. Tämä olisi minusta huomattavasti parempi vertaus minun morsiammelleni. Vähäsen on hämärä, erittäin on kosteuspitoinen ja siellä on semmoisia syvyyksiä, että jos sinne lähtee hyppäämään, niin voi käydä huonosti. Itse asiassa tämä maisema on sellainen, että jos siellä olisi tällaiset kitkanestosukat, niin sittenhän se olisi kätevä. Ja ei tämä ole mikään fetissi juttu, vaan se on semmoinen, että minkä näköisiä ominaisuuksia tarvitaan niiltä ihmisiltä, jotka kestävät juuri minua. Ja kontekstista kaikki voivat ymmärtää, että tämä on enemmän tämmöinen self-deprecating kuin hyökkäävä. Mutta samalla se nojaa tämmöiseen hyökkäävään stereotypiaan, missä täytyy olla hullu, jotta kestää tuomoa, niin pitää sisällään kannanoton paitsi tuomasta, niin myös hulluista, mutta sitten täytyy aina muistaa, että mikä se on se konteksti ja subteksti, että oikeasti kykenee ymmärtämään, mistä on kysymys. Ja koska tämä on filosofiavideo, niin minä en vaan lämpimikseni lätise. Minä lätisen sen takia, että me saamme jotain selvyyttä maailmasta. Nimittäin tämmöiset asiat ovat erittäin tärkeitä, kun me mietitään, että miten ulkonäköön suhtaudutaan. Mutta jos aloitetaan varsinainen alustuksen jälkeinen juttu siitä, mistä se minulla ihan oikeasti lähti liikenteeseen, tämä minun ajatusratani. Näin aika monennen kerran sellaisen kuvan, joka on kiertänyt netissä, ja se on tämmöinen Idahon perunamalli tuosta 1900-luvun alkupuolelta. Ja kun minä katson sitä kuvaa, niin mulle tulee heti mieleen se, että on aika vaikea itse asiassa kuvata sanoilla, että mitä tuo kuva tuo mieleen. Nyt, tai no ehkä mä vähän valehtelen, kun mä sanon, että sanat ei riitä. Suomenkieliset sanat ei riitä. Endearing, adorable. Ne on kaksi aika keskeistä sanaa, mitkä tulee mieleen. Eli tässä on selkeästi tämmöinen hyvin hieno tunnelma. Ja tää tämmöinen endearing-sävy on tosi tärkeä, kun me ruvetaan muistamaan, että kun me arvioidaan, että joku nainen on kaunis tai tässä tapauksessa söpö, niin meillä tavallaan on siihen tosi monia kriteerejä ja sen takia on tosi tärkeää miettiä, että minkä näköisiä sanoja niistä tulee itselle ja muille mieleen. Eli mitä sanoja käytetään, ehkä jossain määrin myöskin, että mitä sanoja ei käytetä. Ja se sanavalintojen määrittely on tosi kiinnostavaa. Ja sit saa nyt tietysti itse reflektiivistä, subjektiivista tietoa omalle itselle, mutta sitten kun sitä vähän miettii, että miten se kulttuuri sitten menee, niin me ruvetaan havaitsemaan muitakin hyvin oleellisia asioita. Et siitä mielessä on hyvä miettiä, että millä lailla tällainen perunamalli eroaa nykyaikaisista. Ja ajan muuttuminen on tosi tärkeä ja helposti huomattava asia, erityisesti jos on pinnallinen pervo, jolla sattuu olemaan kokemus siitä, että on yli 40 vuotta ollut ulkonäkö. Nimittäin siitä, että miltä naiset näyttää, sanotaan vaikka esimerkiksi urheilulehdissä tai muissa tai mainonnassa,
Ja se on ollut semmoinen keskustelun aihe, joka on ollut aina ihmisten huulilla. Ja silloin, kun ihmisten huulilla oli joku Clintonin Billin seksisuhde, niin siihen aikaan tämmöiset perinteiset vanhemmat mummelit kauhistelivat sitä sen ajan lehtien tapaa tuottaa sairasta kuvastoa. Ja sitä on oikeastaan aika hauskaakin nyt verrata tähän nykyaikaan, koska silloin mä olin tosiaan nuori ja silloin mulla oli vielä sellainen empatian halu. Ja en tiedä oliko kykyä, mutta halua oli enemmän. Ja sitten kun niitä mummeleita kuunteli, niin kyllä siellä sinne korvan taakse jotain jäi. Ja valitettavasti osa siitä tietenkin on se, että jos silloin mä halusin kuunnella ja sitten mä halusin olla emotionaalisesti sitoutunut, niin sitten mä tajusin, että mun on luovuttava vähintään toisesta. Ja nyt musta on itsestäni tullut niin vanha, että mä oon päättänyt, että mä haluan luopua molemmista. Eli mä en kuuntele enkä halua edes yrittää. Mutta joka tapauksessa ei se ihan hukkaan sujunutta ja valunutta expaa ole. Eli sieltä nimenomaan esille nousi se, että siihen aikaan se kauheus oli se, että ne on ihan sairaita ne mallit, kun niistä tehdään niin anorektisia ja muuta. Mutta nykyään, kun arvokonservatiivit puhuu siitä, että lehdet on mennyt pilalle, niin se on yllättävän usein sitä, että siellä on plusmalli. Ja sitten kun me puhutaan plusmalleista, niin aika harvat niistä on oikeasti niin kuin ylilihavia tai sairaaloisen ylilihavia. Ja se niin kuin näkyy, että tavallaan nykyään arvokonservatiivit kaipailee sitä hirveää moraalista rappiota, sitä beivätsfattaa rappiota, mikä oli vallalla silloin, kun minä olin lapsi. Et jotenkin ihminen varmaan kaipailee sitä, että mikä on ollut normaalia siinä heidän nuoruutena, ja sen takia mun nuorena ja lapsena kuuntelemat nykyään jo haudassa olevat mummelit, niin ne on varmaan niitä Idahon peruna missä ja kaipailleet kovasti. Ja tässä on hyvin mielenkiintoista ottaa esiin tämä Jordan Petersonin aikaisempi kohu, jossa hän moitti sitä, että lehden kannessa oli niin sanottu plusmalli. Kun hän moitti sitä, niin hän selitti sitä, että se ei ole kaunis ja tämä on jotenkin erittäin tärkeä ja valitettava aihe. Että jos lehdessä on hänen mielestään ruma kuva, niin se on ylipäätään aihe valittamiselle. Eli toisin sanoen hän näkee, että ulkonäkö on tärkeä asia ja kun ollaan tuollaisessa lehdessä, niin se sana, mitä siinä haetaan, on beautiful. Ja sitten kun me ruvetaan kysymään, että mitä se kauneus sitten on, ja jos meillä on jotain sääntöjä, niin what those rules are exactly? What rules, you sons of bitches? Exactly, precisely. Lainaten taas sitten tietysti Jorpyä toisessa kontekstissa. Mutta oikeasti tämä on semmoinen pseudo-näsäviisaan, ehkä vähän autistisen heittelijän tyyli lähestyä, että tentataan. Oikein nuuskia. Semmoinen, joka lukee evidenssiä ja seuraa niitä erinäköisiin induktioin ja abduktioin, niin että okei, joskus erehdytään, mutta se ajattelutapa on johdonmukainen ja nojaa jonkinnäköiseen tämmöiseen todennäköisyys-kausaalisuuden-analyysiin. Niin käytännössä, kun me otetaan tämmöinen nykyinen arvokonservatiivinen liikehdintä ja ne esimerkiksi puhuu dreadwifeista, niin ne ei enää puhu niistä Idahon perunamalleista, saati sitten niistä tavallisista naisista, joita siihen aikaan on elänyt. Vaan niillä on tämmöinen hyvinkin tarkka malli ja me tiedetään ne säännöt. Ne on helposti memeytettävissä. Naiskauneuden arviointi on tietenkin aina semmoinen, että sitä on tehty ja ne kriteerit on aika voimakkaastikin elänyt kulttuurissa. Mistä tavallaan näkyy just se, että nykyään me ei nähdä noita Idahon potaattimalleja. Sen sijaan ihmiset valittaa, että täytyisi olla hyvinkin anorektisen oloisia. Ja aika harvoin nykyisiä uimapukumalleja katsellessa tulee semmoista oloa, että endearing, adorable. Että ne sanat on jotain muita, että steamy, sexy. Ja tää on hauska asia, koska tietenkin näissä on aina semmosia asioita, että helposti niihin maalataan vaan paheita tai hyveitä, mutta kokonaisuus on aika kompleksi. Että jos mietitään esimerkiksi Baywatchia, joka oli siis kuumaa tavaraa silloin, kun minä olin lapsi ja nuori, niin silloinhan se yleinen paheksunta oli se, että siinä oli semmosia silikoonimalleja, ja se oli sit sitä, että kun ne hidastuksissa pomppii ja juoksee ne niitten rinnukset, niin se on tämmönen pervomiesten juttu. Niin kyllä se olikin, minä katsoin sitä, ja osittain tämä aivan varmasti liittyy asiaan jollain hyvin oleellisella tavalla. Mutta samanaikaisesti suurin osa Baywatchin katsojista oli naisia. Ja ei tää ei ollut mikään tämmönen lesboslainen juttu, vaan tää oli se, että
ne oli empowering. Eli käytännössä ne ei enää ollut adorable ja endearing, vaan oli sexy, strong, independent woman. Ja se ero on tavallaan sitä, että se ulkonäkö heijastaa arvoja. Ja tässä mielessä luonnollisesti ulkonäkö ei ole vain ulkonäkö, vaan se kysymys on se, että kun me sanotaan, että not beautiful, niin meidän täytyy kysyä, että what are those rules exactly, Joby boy? Ja me ei kysytä sen takia, että me ei tiedettäisi niitä. Me tiedetään, mitä ne on. Ja sen takia me voidaan kysyä tämän kysymys haasteen. Kysymys on retorinen. Korkeintaan me vahvistaa. Ja tässähän me nyt aletaan olemaan aika lähellä sitä, että minkä takia meidän täytyy miettiä erityisesti naisten ulkonäköjä ja miksi miesten ulkonäköjen arvioiminen on erilaista ja parempaa. Ja tämä Baywatch-juttu on vähän semmoinen rajanvetokysymys filosofisesti, koska kun me ruvetaan miettimään sitä, millä lailla meillä on se Barbie ja se He-Man, niin molemmat on ulkonäköpaineisia, kyllä. Ja toisaalta aika monesti se asenne näyttää oikeasti olevan se, että meidän kulttuuri opettaa sitä, että jos nainen kohtaa sen Barbie-ihanteen, niin sen naisen on asiallista sanoa, että hei, tuo on väärin ja objektifiointia ja muuta vastaavaa, kun taas sit miehille jotenkin se oletus on se, että mene ja yritä imitoida siitä huolimatta, että se on epärealistinen maali. Ja kaikki tietää, että se on epärealistinen maali. Eli ei se He-Man ole sen takia, että kaikista pojista tulisi semmoisia, vaan että ne kävis edes joskus liikkumassa ja pumppaamassa rautaa. Mutta tämä tavallaan on se osa sitä ongelmaa. Eli jos me mietitään ulkonäköä, niin miesten ulkonäköpaineet on ensinnäkin sitä, että ne näyttää valtaa ja karismaa suhteessa muihin miehiin, kun taas naisten ulkonäköä ajatellaan enemmän sitä kautta, että kuinka kiinnostavia ne on miehille. Ja lisäksi miesten ulkonäköpiirteet monesti on semmoisia, että sä voit treenata itsellesi isot lihakset. Mutta sitten taas naisilla, niin jos sulla on vääränlaiset poskipäät, niin millä helvetillä sä treenaat ne? Tai se silmien etäisyys nenästä ja mikä se naaman leveys on, se näyttää olevan tällainen iso juttu, mikä on noussut nyt ton uuden merenneito-elokuva ympäriltä esiin, että se on selvästi arvokonservatiiville tosi tärkeä asia. Niin, you don't train that. It is what it is. You just don't train that. Että mä oikein sopivasti ilmeilen, niin mä saan mun silmät olemaan lähempänä toisia. Niin kuin ei tapahdu. Ja tässä me tavallaan nähdään, että tämmönen naisten vaatimus on passiivista ulkonäköä. Taas miehen ulkonäkö on enemmän sitä aktiivista kykyä demonstroida omaa toimintakykyä. Toki siis täytyy muistaa, että Baywatchissa ne naiset oli voimauttavia. Ja sitä kautta ne on tarjoamassa vähän erilaista kriteeriä. Eli tämä ei ole mikään tämmöinen lukkoon lyöty asia, vaan se on nimenomaan sosiaalinen konstrukti. Ja tämä demoaa jossain määrin sitä. Samoin meillä tietysti on se, että kun monesti me arvioidaan jotain, sanotaan esimerkiksi alusvaatteita tai muita, niin se näkökulma on helposti se, että se alusvaateen mallin täytyy olla miehen silmään haluttava, koska naiset ajattelee vaan sitä, että miltä ne näyttää. Ja kyllä niissä varmaan sitäkin on, ihan niin kuin mäkin ajattelen, että mua kiinnostaa vähän se, että miten joku rando ihminen saattaisi nähdä, jos minun ilman housuja näkisi tai jotain. Että olisi pelkästään alushousut jalassa. Mutta samalla, kyllä mä vihjailen näillä vähän muita asioita yleensä, että niitä on oltava ennen kaikkea mukavat. Ja sitten esimerkiksi tällä hetkellähän mulla sattumalta on semmoiset hentai-alushousut, joo en ole näyttämässä teitä, mutta se on vähän semmoinen, että se demoaa, että oletuksena on, että kukaan ei minua näe. Ja se on aika jännää, että naisten alusvaatteiden tulee olla niin kuin kuumia. Mutta oikeasti ne kantaa niitä lähes koko ajan. Ja yleensä silloin, kun ne harrastaa seksiä, niin ne otetaan pois. There's no sense in that, you know. Ja jossain vaiheessa sokeutuminen tälle on vähän ongelmallista jopa. Eli sanotaan näin, että vaikka varmasti onkin totta, että esimerkiksi evoluutiopsykologia ei ole täysin totaalisen väärä asia tarkastella naisten meikkien käyttöön. Että se nainen haluaa teeskennellä kypsää hedelmää, jotta se mies söisi sen. Vai miten se oli? No se Jordan Peterson selitti, että ihminen on evoloitunut näkemään punaista, koska se on se hedelmien väri ja muu tällainen. Ja mulla on vähän sellainen, että onko tämä nyt tämmöinen naamioituminen sitten, että ihminen lisääntyy kannibalismin kautta tai jotain. En ole ihan varma. Mutta mä siitä huolimatta, vaikka mä vitsailen näillä, mä ymmärrän sen pointin, mitä Jordi Boy siellä ajelee.
Mut mä näen, että se on vaan osatotuus. Eli aika iso osa tämmöisestä naisten ulkonäkökritiikistä näyttää keskittyvä just siihen, että not beautiful for who? Jory boy. Oh yeah, yeah. Sitten me aletaan niin kuin ymmärtämään, että hetkinen, nimittäin iso osa naisten meikeistä, pukeutumisesta ja muusta on sosiaalista, mutta ei suhteessa miehiin, vaan suhteessa toisiin naisiin. Eli halutaan näyttää statusta, halutaan näyttää sitä, että meillä menee paremmin kuin teillä. Et iso osa niistä semmosista meikkiutuista, joita sanotaan, että eihän tuon tule edes haluttava, niin se arvioija on mies, joka arvioi vain sitä, että kuinka seksi se on. Ja sitten tavallaan ne unohtaa sen, että hei, sillä saatetaan ehkä signaloida esimerkiksi sitä, että minun ei koskaan näiden kynsien kanssa tarvitse tehdä töitä. Ja tuossa otetaan vähän niin kuin varakkuutta, että mun miehellä on niin hyvä asema, että mun ei tarvi olla edes kotiäiti. Ja se jossain määrin demoonkin sitä, eli ulkonäköön tähdätään semmoisissa piirteissä, mitä voi ostaa rahalla ja vain isolla rahalla. Ja sen takia nämä monet tämmöiset kauneusleikkaukset ja muut, niin niitä ei välttämättä pidä ymmärtää vaan sitä kautta, että joku omasta ulkonäöstä ja ikääntymisestä huolestunut nainen ostaa miesystävälleen kumitissit, vaan kyllä siinä on vähän tämmöinen monisyisempi, it's more complicated than that. En mä täysin kiistä sitä, että siinä ei olisi tällaista ulottuvuutta, mutta jos näkee, että tämä ulottuvuus on kaikki, niin sitten on kyllä ihmisen todellisuuskäsitys todella harvinaisen egocentrinen, perseestä ja narsistinen. Että jotain muutakin on kuin se semmoinen mieskatse, missä arvioidaan, että mitä minä saan tuosta, kun minä katson tuon ihmisen ulkonäköä. Ja tämä konteksti ja tarkoituksen ymmärtäminen on tosi tärkeä juuri sen takia, että jos on jumiutunut vaan yhteen näkökulmaan siihen, että jotta saa olla vaikka vapaassa maailmassa lehden kannessa, niin täytyy olla jotain, jota Jordan Peterson sanoo sanalla beautiful, niin se on se maailma, jossa esimerkiksi tämä Horizon Zero Dawn Aloy sai kovasti moitetta siitä, että fanit tekis sen niin paremmin. Ja sitten ne käytännössä vaan laittaa niistä sellaisia meikattuja versioita. Ja nämä kuvastaa sitä, että mitä fani haluaa, niin se ei ole realismi eikä lorennonmukaisuus, koska jos se olisi, niin tämmöiset asiat ei olisi mikään issu. Mutta me tiedetään, että Aloyn ulkonäkö on ollut semmoinen asia, että sitä on moitittu. Mutta ehkä kenties se syy on se, että ne vaatii siltä sitä semmoista trad vibe ulkonäköä miettimättä siitä, että mitä se on realistisesti tai oikeasti, tai että ehkä sillä ulkonäöllä on muukin funktio kuin olla joku tämmöinen erektion lähde erinäköisille pikkupervoille. Ja tietenkin, vaikka siis Aloy ei tuota minkään kokoisia sukusoluja ja sen takia sitä ei voi biologisesti kutsua naiseksi missään tällaisessa oikeassa ja aidossa määrittelyssä, niin siitä huolimatta nämä pelihahmojen sukupuolet on ollut iso juttu. Ja silloin kun tämä Sarkeesian oli kuuma peruna, niin silloinhan Sarkeesian moitti sitä, että peleissä ei ole näitä naisprotagonisteja, ja se yleinen argumentti oli, että onhan, ja sitten siitä annettiin esimerkkejä. Ja et esimerkiksi mä ihan suoraan vetosin siihen, tosi monessa peleissä on naisia ja niitä kunnioitetaan ja muuta. Ja se pitää paikkansa, eli meillä joskus se tulee vähän semmoisena kontra-yllätyksenä, mutta yleisesti ottaen mä en pitänyt sitä niin kuin isona ongelmana. Ja mä siitä silloin puhuin, mutta nythän me huomataan, että nyt niitä on enemmän ja nyt se alkaa olemaan ongelma. Eli Anita Sarkeesian oli profetaalinen tässä suhteessa, että hän ei ollut ehkä silloin oikeassa, mutta nyt hän on enemmän. Ja sehän näkyy siinä, että jos Alienissa ja Terminaattorissa on vahva naisprotagonisti, niin se ei ole ongelma, koska ne on syntynyt sellaiseen tiettyyn aikaan ja on saanut sen nostalgia-aseman. Mutta nykyään sitten, jos sillä samalla ulkonäöllä ja meiningillä tekee elokuvan, niin se koetaan heti, että se on ultra woke ja muuta vastaavaa. Ja se nostattaa esiin just sen, että kulttuuri elää. Ja sen takia onkin vähän jännä huomata se, että kun aikanaan mä sanoin, että joo, ei, laittakaa vaan enemmän naisprotagonisteja niihin peleihin. Että jos joku konservatiivisen nyt valittaa jossain vaiheessa, niin sittenhän itkee, että minua ei ainakaan haittaa katsoa, että jonkun naisen persettä 24/7. Että kun mä jonkun peliä 60 tuntia pelaan, niin onhan se kivaa. Se on vaan bonus. Ja silloin tää oli tämmöstä edistyksellistä likaista perversiyttä. Mut nykyäänhän tämmönen asenne sitten alkaa olemaan jo vanhoillista likaista perversiyttä, jossa tavallaan vaaditaan takapakkia, koska
No, pelihahmoissa niitä naisia alkaa olla tosi paljon ja semmoinen vaatimus siitä tietyn näköisestä seksi-ulkonäöstä on tavallaan semmoinen demand, joka ei enää ole ajanmukainen. Siinä oli semmoinen lyhyt kaunis aika, kun maailma meni silleen, kun mä halusin. No, tämä on varmaan kaikilla vastassa jossain vaiheessa. Ja kun me ruvetaan miettimään, että mihin eri tarkoituksia erinäköisiä ulkonäköjuttuja voidaan vaatia, niin ne ei ole aina kauhean yksinkertaisia ja helppoja. Eli tämä on tosi kompleksi aihe sen takia, että ihmiset yleensä hyvesignaloi ja kertoo arvoistaan, eikä siitä, että oikeasti sorpy haluaa erektion, eikä saa sitä katsoessaan jotain kuvaa tai jotain muuta vastaavaa. Ja nämä on aina tällaisia vaihtoehtoja, joita ei voida täysin eliminoida pois, ja sen takia nämä itsearvioinnit, niin ne on aina vähän semmosia epärehellisiä, kenties jopa henkilölle itselleen, saati sitten muille. Ja kun me mietitään tätä naiskaunoutta, niin mä olen itsekin jo vähän heilauttanut tässä sitä Willendorfia, mutta se Willendorf on jännä, koska se on pieni veistos, ja mä oon melko varma siitä, että se ei ole tarkoitettu katsettavaksi, vaan se on tarkoitettu pideltäväksi. Ja se näyttää tavallaan tämmöisiä raskana olevan piirteitä ja muita, ja se tätä kautta se ei välttämättä ole semmoinen, että sitä on edes tarkoitettu katsottavaksi. Sen funktio ei enää ole se välttämättä, että sitä katsotaan ja siitä saadaan fiiliksiä, vaan se voi olla ihan semmoinen, että sen koko funktio on se, että miltä se tuntuu, kun se on kädessä. Ja tämä on semmoinen, että tätähän ei kuvista voi oppia, sen takia nämä on tämmöisiä juttuja, missä sun pitää päästä näveltämään niitä replikoita. Mutta tämä tietysti on semmoinen spekulaatio, mikä itselläni on, eli se ei täysin kyseenalaista sitä, että sillä ulkonäöllä ei olisi jotain syvää merkitystä ja kertoisi jostain arvojen muutoksesta syvällisellä tasolla pitkän historian aikana. Mutta jos nykyaikaa katsoo, niin tilanne on tietenkin vähän helpompi. Ja nykyään meillä aika monesti on visuaalinen maailma, ei tarvii miettiä näitä tällaisia veistosulottuvuuksia. Ja vielä parempaa, monesti meille annetaan vertailukuvia. Ja yleensä vertailukuvissa on selvää, että kumpi on se ihanne ja kumpi ei. Ja meitä vähän niin kuin koulutetaan niiden avulla. Ja nämä on semmosia, että joku voi sanoa, että niin, mutta moniahan niistä tehdään röllinä. Ja monesti sä et pysty sanomaan, että mikä se on se tekijän alkuperäinen funktio ja lietsooko se jotain. Mutta pointtina on se, että jos ne memeytyy, niin se vetoaa silloin jollain tavalla siihen meidän ajanhenkeen. Eli meidän ajanhengessä on jotain, joka saa tarttumaan näihin piirteisiin. Ne piirteet on joka tapauksessa relevantteja, oli se rölläys tai ei. Ja tämä on se, mitä moni ei niinku ymmärrä, koska ne on sitoutuneita ei kausaaliseen reaktionäärisyyteen ja analyysiin siitä, että kun joku näkee sen ja se jakaa sen. Vaan se on se alkuperäinen tekijä ja sen intentio. Tämä on varmasti samaa hölmöilyä, mikä saa monet ihmiset uskomaan, että jonkun termin alkuperäinen määritelmä löytyy sieltä etymologiasta aivan alusta. Vaikka joku voisi nähdä, että hei, se on ollut semmoinen pragmaattinen sana, jota on käytetty. Ja kun me ollaan opittu maailmaa eteenpäin, niin me ollaan opittu, että meidän täytyy ehkä mukauttaa niitä juttuja ja yksityiskohtia ja detaljeja. Ja kenties luoda ihan kokonaan uusia teknisiä termejä. Tämähän on semmoinen true crime, missä on semmoisia ihmisiä, jotka itkee siitä, että joku sanoo blood splatter eikä blood splatter, koska ne on eri asia. Ja se voi tulostaa tosi tyhmältä, mutta jos niillä on joku tekninen määritelmä takana, niin se on iso asia. Niin se ei silloin mokailla. Tietty tämmöinen meticulous-asenne on tärkeä. Ja sen takia joskus ei voi käyttää suomenkielistä sanaa, jos sitä ei tule mieleen. Eli on pakko käyttää niitä adorable ja endearing, koska jos ne on ne oikeat sanat, niin miksi käyttää jotain halpaa kopiota? Nykyaikana on tietenkin tosi vaikea kertoa näitä asioita sen takia, että siihen liittyy aika paljon semmosia sanomattomia tabuja, ja ne on semmosia, että niistä kierretään ympäri. Jos musta onkin aika hupasaa se, että jos sä niin kun mietit, että Suomessa on jotain tabuaiheita, niin ei se ole maahanmuutto. Joku on sille, maahanmuutosta ei puhuta. Niin kun mistään muusta ei ole monta vuotta puhuttu. Mistään muusta ei ole puhuttukaan. Että tavallaan se maahanmuutto on läpiinsä kaluttu aihe. Ja se on tavallaan outoa, että jos se ei riitä, niin mikä on se, että jostain aiheesta puhutaan ja mikä on sellainen aihe, mistä sitten on puhuttu riittävästi. Jos maahanmuuton puhemäärä on sellainen, että siitä ei vielä enää edes ole puhumista aloitettu. Ja jos sä niin kuin oikeasti törmäät johonkin tabuaiheeseen, niin aikuisten vammaisten seksuaalisuus. Siinä on aihe, siinä on aihe. Ja se ei ole semmoinen, että ihmiset jotenkin tekisi jotain aktiivista sen kanssa, vaan se on nimenomaan, se on tabuaihe, sä huomaat sen.
Ja nämä on tämmöisiä myöskin jo osittain tietysti ulkonäköön liittyviä asioita, ja sillä mä sen tähän väliin mainitsenkin. Että nämä on oikeasti relevantti juttu huomata, eli jos me ruvetaan puhumaan tämmöisistä aiheista, niin se sirkkojen siritys on tosi kova just sen takia, että siihen liittyy sanomattomia, hävettäviä tabu-asioita ja kannanottoja, ja status quo käytännössä tietää, että se on virittänyt tiettyjä asioita tietyillä tavoilla, ja niistä tehdään sitten jollain tavalla, sanotaanko, loukkaavia. Ja se sävy, millä se menee, niin ei ole se, että me sensuroidaan vammaisia, vaan se on se not beautiful. Se kertoo tavallaan sen, ei sanota not sexy, sanotaan not beautiful. Koska kauneus, sen vaatiminen on hyveellistä. Sitten jos se vaan ei ole seksy, niin sä sanot, että it's not beautiful. Ja silloin meidän täytyy aina miettiä, että mitä me laitetaan siihen vertailukohtaan ja mikä se on se vaatimustaso, mitä vaaditaan niillä kriteereillä. And what those rules are exactly, you son of a bitches. Ja joskus gender swap on tässä hirveän mielenkiintoinen, koska jos meillä nyt on joku tämmönen, sanotaan, plusmalli jossain lehden kannessa, ja sit siitä sanotaan, että not beautiful, niin meillä on aina vähän semmonen, että mihin me sitä halutaan vertailla ja mikä se on se vaatimustaso siihen viereen. Ja tämähän on semmonen, että laajasti ottaen meidän täytyy aina miettiä, että keitä me asetetaan siihen verrokiksi. Että minkä takia me ei laita siihen verrokiksi vaikka sanotaan normaalia keski-ikäistä naista, joka on arvokonservatiivinen ja pukeutunut hurskaasti. Minkä takia sitä ei nähdä niissä lehtien kansissa. Meillä on tavallaan sellainen sensuurikulttuuri, mistä ei puhuta, koska me halutaan siihen Sports Illustratedin kanteen tietynlaisia naisia. Kukaan ei missään ole sanonut, että nämä on ne säännöt, mutta kaikki tietää, että jos siihen laittaa semmoisen keskivertoisen näköisen, niin sen mahdollisesti se jää jonkun trans-spesiaalitutkijan hampaisiin siitä, että nyt meillä on tällainen transvestigaatio, että tuo on oikeasti mies. Me ollaan nähty siinä kaikki ne miehen mitat, ja se ilmapiiri on oikeasti se. Ja tällöin meillä on semmoinen kulttuuri, mikä näin niin kuin suoraan sanoen ei avoimesti edes vastusta välttämättä mitään tällaisia Idahon perunamalleja. Mutta selvää on, että jos meillä on tämmöinen nykyajan mallilehti, niin ei ne mallilehdit laita tommosia kuvia niihin ollenkaan. Eli tietyssä määrin meidän julkinen keskustelu eräässä mielessä, aika laveessa mielessä, mutta kuitenkin relevantissa mielessä sensuroi Idahon peruna mallityttösiä nykyaikana. Me eletään sensuurikulttuurissa, mutta tämä ei ole semmoista aktiivista, vaan tästä passiivista, mitä jos sen laittaa siihen lehteen, niin ne ajattelee, että tässä on nyt joku virhe. Että tämä ei kuulu Sports Illustratediin. Ja tämä on tietenkin vaikeaa, koska osittain nämä mielikuvat lyödään täysin brändäämällä. Mutta sitten samalla ei se brändi voi vaan brändätä ja brändätä, koska jos sä teet sen jotenkin vajaasti, niin siellä joku Jordan Peterson itkee. Ja tämä kertoo siitä, että miten tämmöinen sosiaalinen konstrukti tämä kokonaisuus on, koska kyse ei ole vaan siitä, että what is beautiful, vaan what is beautiful on the Sports Illustrator. Eli siinä on kysymys myös siitä, että se on tässä hyvin tarkasti määritellyssä spesifissä lehdessä. Mutta toisaalta tämä on vähän helpompi siinä mielessä, koska tässä on näitä rajauksia. Ja nämä rajaukset on se, että jos me puhutaan esimerkiksi, että onko se kaunis, niin me puhutaan tuosta yhdestä tietystä kuvasta, tuossa tietyn brändin tietyssä lehdessä. Mutta monesti esimerkiksi kun näitä vertailukuvia tehdään, niin se on hyvin laaja. Se on se, että keitä siihen laitetaan vierekkäin. Se painaa hirveän paljon, ja sen lisäksi painaa myös se, että mikä kuva valitaan niistä, joita tähän vertailuun laitetaan. Ja jos me nyt sitten gender swapataan, niin että me puhutaankin sitten miehestä. Otetaan tähän oikein Jordan Peterson, joka on tällainen mallimies monellinen nykyään, että miehen malli on siinä hyvä, hieno. Niin jos joku sanoo, että no niin, ei ole kaunis ja mikään määrä, minkäännäköistä arvokonservatiivista propagandaa ei saa minua uskomaan muuten, ja mä laitan siihen tämän kuvan, niin siitähän syntyy sellaisia mielikuvia kuin Grippy Sock Boyfriend ja Cringe Insane. Mutta jos me sen sijaan laitetaan tämä kuva, niin kyllä me ruvetaan näkemään, it's kind of dashing actually. Ja tää on tietysti semmonen, että mä laitan tän kuvan osittain sen takia, että tota pukuhan on haukuttu hirveästi. Mun mielestä se on ihan hauska.
Ja kyllä, minä otin tuon kuvan tuohon tarkoituksella, eli sitä on aina moitittu ja siinä on jotain tällaista Batman Villain vibea, mikä on totta. Mutta mä pidän tätäkin tavallaan osuvana, eli se pukuhan on niinku hyvin tehty, se on selvästi Jordan Petersonin mittojen mukaan tehty. Siinä on kaksi väriä, niillä on tietyt symboliikat, joka vielä kuvastaa hyvin Jordan Petersonin omaa filosofiaa, jossa täytyy esimerkiksi sen jungilaisen varjon kanssa kyetä elämää ja muuta, että hänellä on se taivas ja helvetti koko ajan siinä hänen filosofiassaan ja niiden kanssa haetaan sitä tasapainoa. Ja se punainen puoli on vielä tehty vuohenkarvasta, eli yksityiskohtia, eli hyvyyden ja taivaan puolta kuvaa lammas ja pahaa puolta kuvaa vuohi ja värit on sitten sinistä ja punaista, jotka sopii aika hyvin yhteen itse asiassa. Ja toki tässä on vähän semmoinen, että kieltämättä, jos sä haluat olla Batman villain, niin sä näytät tolta. Mutta tämähän on semmoinen, että joku voi nähdä, että hei, tää kuvaa Jordan Petersonia siltäkin osin, mitä Jordan Peterson ei itse tunnusta olevansa. Että se on siinäkin mielessä hänen persoonaansa osuva. Eli se, mitä hän on tarkoittanut, on selvästi toteutunut. Sen lisäksi se, mitä hän ei ole halunnut itsestään kertoa, toteutuu myöskin. Se on hyvä puku. Ja sen lisäksi se näyttää aika kivalta. Että en mä niin kuin lähtisi moittimaan, että se on ruma ja kauhea, vaan sen takia, että se on Jordan Peterson. En erityisesti, koska mä haluan esittää sen just siinä, että kun näitä kuvavertailuja laitetaan näihin, että no niin, miltä näyttää esimerkiksi sanotaan transnainen ja normaali nainen, huomatkaa miten mä menen genderswapista genderswappiin, niin yhtään en vahingossa tehnyt tätäkään, perkele. Niin niissä näkyy tavallaan se, että niissä yleensä valitaan, että siinä on joku semmoinen mahdollisimman cringe-kuva jostain transihmisestä, ja sitten siihen laitetaan viereen joku supermalli. Ja sitten se kysymys on se, että jos niin kuin you can always tell, niin minkä takia? Sen takia, että niissä kuvissa on aina se you can always tell toisella puolella, ja toisella puolella on supermalli, josta ei voi erehtyä. Mutta sitten jos sä meet oikeasti niin kuin normaalina ihmisenä jonnekin uimarannalle, oh yeah, now we're something. Oh yes, we all gonna love it. This is the topic we all wanna talk about. Ja tässä tavallaan on pakko mennä siihen niin sanottuun passing-filosofiaan, jota ei pidetä yhtään kohteliaana näissä transasioissa, mutta minä en tietysti ole kohtelias mies. Eli selväähän on se, että jos esimerkiksi transitio on kesken, tai sulla on huonoa tuuria, niin se lopputulos ei ole viehättävä. Ja se on aika jännä itse asiassa, eli monesti kun on näitä tämmöisiä detransitioitumiseen pettyneitä, niin arvokonservatiivit esimerkiksi oli kauhuissaan siitä yhdestä transmiehestä, joka menetti hiuksensa, ja siitä tuli epäattraktiivinen mies. Ja se huomio keskittyi siihen, että voiko on kauheaa, kun nuori kaunis nainen menettää kauniit hiuksensa, kun se rupesi keskikaljuntumaan. Mutta se juttu, mikä siinä oli, niin ruma tai ei, it passes. Oh my god, he passes. Ja tämä teema tavallaan nousee siinä, että monesti ne ihmiset ihan oikeasti on semmoisia, että ne pääs, mutta ne ei tietysti sit pääse näihin cringe-kuvavertailukompilaatioihin, joissa demotaan sitä, että we can always tell. Ja sen takia meidän on hirveän mielenkiintoista miettiä sitä, että miten esimerkiksi tämä transkysymys liittyy ihan suoraan homoseksuaalisuuteen. Ja tässä on ihan oikeasti syytä ottaa esiin esimerkiksi Blair Waite, joka siis on tämmöinen arvokonservatiivinen transnainen, joka on semmoinen, että miltä se transitio voi näyttää. Ja se on kyllä semmoinen, että you can't tell. You always can't tell. Ja se on erittäin feminiininen, sanotaan näin. Ja tämä sen pakottaa huomaamaan sen, että sulla on se performoitu sukupuoli ja se biologinen sukupuoli, riippumatta siitä, että miten sä suhtaudut siihen, että miten nainen biologisessa mielessä määritellään. Mullahan se on ihan selvää, että on niin kuin synnynnäinen biologinen, kromosomaalinen ja muut sukupuolet. Biologisia sukupuolia on monia, esimerkiksi hormonaalinen, jota voidaan muuttaa prosesseilla. Kromosomaalinen, jota ei voida muuttaa, mutta jos on joskus esimerkiksi SRY-liittyviä häiriöitä ja tätä kautta syntyy esimerkiksi ihan
naiskroppaisia ihmisiä, joilla on Y-kromosomia ja näin edespäin, me huomataan, että ne ei välttämättä sitoudu mitenkään siihen ulkoiseen performanssiinkään. Ja tässä me ruvetaan näkemään, että ulkoinen performanssi tarkoittaa sitä, että miltä se sun keho näyttää ulospäin. Ja moni pitää, että se on se biologia, mutta me nähdään tavallaan, että siinä kausaalisyyn alkulinkissä on jotain, minkä kokoisia sukusoluja sinä tuotat, minkälaisia kromosomeja sinulla on, kun mikroskoopilla katsotaan yksittäisiä soluja. Se on jotain, mutta se mikä kokonaisuus sieltä tulee, it's something completely different. Ja tämä on semmoinen, että itse mä tietysti jossain määrin jouduin tottumaan siihen, koska mä olin silleen late bloomer, ja se tarkoitti sitä, että mähän sain esimerkiksi uimahalliin niin naisten osastolle avaimia nuorempana, ja se oli aina kauhean häpeä mulle sillä. Mutta se niinku demonstroi mulle just sen, että ihmiset tulkitsee sen, että miten sä vaikutat joltakin. Että jos mä olin ujo kristillinen nuori mies, joka pukeutuu suhteellisen tälleen neutraalisti, ja sit mä menen ja sit mä ujosti pyydän avainta, niin ne ajattelee, että no siinä on tyttö, koska se on se performanssi. Ja tavallaan se kaikki se semmoinen tytöttely ja se iva, mikä mullakin on siihen liittänyt, niin se on auttanut tavallaan huomaamaan sen, että ei, biologia ei selvästi ole se, mikä määrää sen, että miten sun sukupuoli nähdään, koetaan ja miten sua kohdellaan. Että se vaatii aika paljon käyttäytymistä. Ja tämä tietysti monen mielestä on triviaalia, mutta se on triviaali sellaisella tavalla, millä kaikki tämmöiset sosiaaliset konstruktit on triviaaleja. Ja se tarkoittaa sitä, että niillä on itse asiassa hirveän paljon merkitystä, koska se on se, mistä meidän arki koostuu niin kuin normaalissa pragmaattisessa elämässä. Tässä mielessä mulle on ollut aina ihan luontevaa se, että on se nelikenttä, missä sulla on se biologinen sukupuoli, mahdollisesti useita, ja sitten siihen ehkä pragmaattista laittaa myöskin se performoitu sukupuoli. Ja tässä mielessä esimerkiksi Blair White on nainen, koska transnaiset on naisia. Biologisesti hänellä on se tietty näkemys siellä. Ja jos me otetaan tämä tämmöinen mun tyylinen nelikenttäajattelu, niin sehän aiheuttaa skismaa paitsi konservatiiveissa, niin myöskin näissä tietyissä transpiireissä, koska on sellaisia transpiirejä, jotka esimerkiksi näkee, että jos vaatii tai olettaa, että jossain treffeillä kertoo, että on trans, niin että se on niin kuin osa sitä prosessia, ja ne ajattelee, että siinä valehdellaan, jos sitä ei kerrota, mikä on vähän silleen valehdellaan, if you always can tell what. Mutta se oli semmoinen debatti, mikä käytiin itse asiassa monta vuotta sitten jo. Et se oli semmoinen ehkä 5-6 vuotta vanha muotidebatti, että missä keskustellaan just siitä, että onko se transfobista, jos ei harrasta seksiä transihmisten kanssa tai muuta. Mulla on vähän semmoinen, että onko se niinku naisfobista, jos jättää punatukkaset naiset koskematta siksi, että sulla on joku fetissi. Mä oon silleen, että suostumus on suostumus on suostumus, ja jos se nyt kategorisesti et sorra kaikkia naisia, niin se silloin ole naisfobiaa ja muuta. Ja silloin me tavallaan huomataan, että se manataan se transasia omaksi lokerokseen siitä huolimatta, että sitä yritetään häivyttää. Eli tuo logiikka tavallaan menee siinä, että nainen on nainen on nainen, mutta sitten yhtäkkiä, jos sä kiusaat ja, tai hylkäät tai muuta niin kuin trans, niin sit sä oot niin kuin transfobinen, vaikka sen pitäisi olla naisfobinen sitten, jos siinä ei mitään eroa ole näin. Elikkä mulla nousee näitä skismoja noissa piireissä selkeästi, niin kuin huomaatte, että ymmärrätte, miten joku saattaa tällaisista vähän triggeröityä. Samalla tavalla triggeröityy ne, jotka sanoo, että se sukupuoli on essentiaalisesti joku sun tuottamien sukusolujen koko. Mutta tää johtaa siihen, että meidän on pakko keskustella se niin sanottu trap-keskustelu. Koska jos meillä on joku Blair White, yes she pass. Mut kun me eletään tosiaan maailmassa, jossa meidän kehollisuus on tosi isolta osin kulttuurin sanelemaa, eli esimerkiksi just se, että jos meillä on joku trad wife, niin sillä on tietynlainen mekko, mutta sit jos on mekkomiehellä, niin se on bensapirolle kauhistus ja näin edespäin. Nämä on luonnollisesti kulttuurinen vaatevalinta. Samalla tavalla se, että miten paljon sä nostat punttia, sen jälkeen, kun sä olet kattonut hiimeniä, niin se on kulttuurinen asia, joka vaikuttaa siihen, miltä sun kehos näyttää samalla tavalla, jos sä teet erinäköisiä modifiointeja mistä tahansa syystä, vaikka vaan muoti-ilmiönä tai siksi, että sulla on joku sisäinen kokemus sun kehosta, niin who cares? Sun kehollisuus muuttuu pragmaattisesti hyvin oleellisella tavalla, siitä huolimatta, että se on sitoutunut tällaiseen kulttuuriin, eikä ole sellainen, mikä vaan suoraa redusoituu 100% siihen, että minkälaiset geenit sulla on.
Eli tarkoittaa sitä, että sun lihaksisto olisi täsmälleen sama riippumatta siitä, että miten paljon sä liikut tai jätät liikkumatta tai syömättä tai mitä. Että sun ulkonäkö olisi determinoitu siihen tiettyyn rooliin, mitä se ei ole kenelläkään täysin. Ja tässä ilmapiirissä me oikeasti voidaan herättää se kysymys siitä, että se trap-keskustelu tuossa takavuosina oli aika jännä, koska siinähän tosi moni mies oli järkyttynyt siitä, että kun on näitä transihmisiä, niin sit ne näyttää ja sit niistä sanottiin, että it's trap. Miten ne voi olla trap, if you always can tell? Ja tää niinku avaa sen kysymyksen siihen, että jos meillä on joku tämmönen, sanotaanko, äärimmäisen voimakkaasti, biologisesti, deterministisesti ajatteleva kaveri, sanotaan Mats Uotila, joka sanoo, että sukupuoli on se, minkä kokoisia sukusoluja sinä tuotat. Ja se tarkoittaa sitä, että nehän ei sit voi puhua esimerkiksi aaloi-pelihahmon sukupuolesta tai mistään muusta vastaavasta. Se ei ole rationaalinen järkevä konsepti ollenkaan. Ne on digitaalisia olentoja, joilla on pelkästään joku performanssi. Ja kun näitä pistetään sitten miettimään näitä transasioita, niin ne näkee, että sä olet homo, jos sulla on vaikka sanotaan omasta mielestäsi heteroseksuaalisena miehenä vetoa johonkin Blair Waitiin. Eli jos Blair Waite tulee sua vastaan ja vähintään yksi viisari värähtää, josta toinen on sun oma. Mä en tosiaan tiedä Blair Waitin niin kuin transition vaiheista on keskusteltu paljon. Itse en ole pitänyt sitä relevanttina. Hän ei sitä ole itse kertonut, joten mitä se muuhun vaikuttaa. Paitsi sitten tietysti, jos me mennään miettämään iltaa, mutta semmoinen vaatisi aika paljon egoilua minulta. Mä olen melko varma, että Blair Waitillä on valinnanvaraa, niin että tällä pärställä ei valita. Että se on korkeintaan se yksi viisari, joka värähtää, ja me kaikki tiedetään, kenellä se on aivan varmasti. Ja tässä tilanteessa tosiaansa, niin onko se niin, että jos sulla on tämmöinen hetken flingi, että sä ihastut johonkin transihmiseen, kun se näyttää seksiltä, ja sit se kääntyy ja sit sulla mieli muuttuu. Niin oliko se homoseksuaalinen aktio? Mats Uotilan määritelmissä on mitä ilmeisimmin kyllä. Ja tää on hirveän jännä, koska tämähän tekee heteroseksuaalista vähemmistön. Niin kuin aivan selvästi tekee. Ja se kysymys oikeasti onkin se, että niin kuin, minkä takia näitä termejä tarvitaan niin paljon. Niin se on just se, että vaikka se olisi tällainen Mats Uotila, joka näkee, että sukupuoli on vaan se biologinen tosiasia, niin meillä on yhtäkkiä semmoinen tilanne, missä siis joku ihminen voi sitten nähdä, että hän on niin kuin biseksuaali, ei siis ei homma, hän tekee homoseksuaalisen aktion aina silloin tällainen, hän on biseksuaali, mutta hän on biseksuaali tällaisella hyvin täsmällisellä tavalla, että jos sä lähdet sanomaan, että sä oot biseksuaali, niin sit sulla on niinku homomiehet yrittää tulla iskeä sua ja kaikkea muuta tällaista, jotka on ihan kismiehiä, mutta nehän ei sit ollut ikinä tässä hänen suosikki kategoriassa, jolloin se on niinku harhaanjohtavaa sanoa, että nämä on biseksuaaleja, kun niillä on kiinnostus selkeästi ainoastaan tämmöisiin siis naisiin ja sitten osaan transnaisista se kiinnostus. Et selvästi me nähdään, että tämä gender-painotteinen seksuaalisuus on niillä tosi tärkeä. Ja tämähän on siis semmoinen, että me ruvetaan välittömästi olemaan siinä tilanteessa, missä meidän on pakko ottaa Andrew Tatein huomiota. Että onko Andrew Tate nyt sitten homo? Hän itse sanoi, että ei ole, koska se ulkonäkö on aika iso asia. Ja siinä me niin ruvetaan niin avaamaan se, että joku Mats Uotila voi selittää, että hän ei ole homovastainen, joten hän ei tuomitse. Niin kuin tämmöinen määritelmien ontologia olisi pelkästään moralistinen stance. Ehkä se hänellä onkin, mutta mulle niin kuin se ei ole niin, kuin niin tärkeää, koska jos me mietitään analyyttistä filosofiaa, niin meillä täytyy olla tavallaan omat määritelmät. Ja silloin, vaikka me oltaisiin miten Mats Uotiloita, ja vaikka me miten selitetään ja ohitetaan tarkentavia kysymyksiä määrittelyistä sillä, että en minä tuomitse ketään, niin kysymys ei ollut homoseksuaalisuuden tuomitsemisesta, vaan siitä, että miten me määritellään ihmisten seksuaalinen suuntautuminen tämmöisessä hyvin yleisessä kontekstissa, missä esimerkiksi osa transihmisistä, jotka niin sanotusti pääs, onkin semmoisia, että niihin kokee viehätystä. Ja kyllä, kuvireagointi on erittäin keskeistä ja tärkeää, sillä ulkonäkö liittyy erityisesti seksuaalisuuteen, ja seksuaalisuus ei ole ihan sama asia kuin seksi. Tällöin tietysti joku voi nähdä, että kukaan ei esimerkiksi muutu homoseksuaaliksi, jos joutuu samaa sukupuolta olevan raiskaamaksi ja niin edespäin. Ja samalla me muistetaan, että inserit on monesti katkera ja raivoisen heteroseksuaaleja siitä huolimatta, että he
korostetusti he eivät ikinä harrasta seksiä. Ne ovat justiinsa tällaisia kavereita, jotka ovat supreme gentleman just sellaisella tavalla, että edes oma äiti ei heitä voi rakasta. Et siinä on vähän semmoista kokoomus pride henkeä niillä, että kun ne on niin kuin kilttejä, niin sitten ne saa jotain leimoja, ja sitten kun leimoja on riittävästi, niin seksiä pitäisi sataa, ja jos ei sada, niin ne katkeroituu. Se on se niiden tapa suhtautua maailmaan, which is not very gentleman. Et niitä on paljon niitä ihmisiä. Että onko sä homo, jos sä pidät Blair Waitia seksikkään? Matsuotilan määritteessä kyllä. Ja se tarkoittaa sitä, että tämmöinen perinteinen heteroseksuaalisuus, joka kokee seksuaalista vetoa pelkästään gameetteihin, niin ne on harvinainen vähemmistö. Ja kääntöpuolihan tässä on se, että jos me kuunnellaan transvastaista keskustelua nykyäänkin, niin jos meillä katsotaan näitä transmiehiä, niin eli naisia, jotka on muuntautuneet sitten prosesseilla mieheksi, niin niitähän haukutaan ja niitä pidetään tosi epäattraktiivisina ja ne pilaa ulkonäkönsä ja seksikkyytensä ja muun. Ja tää on se arvokonservatiivien talking point. Eli toisin sanoen, näissäkin tapauksissa se niiden seksuaalisuus pitää määritellä uusiksi aika tarkkaan, että ne on kiinnostuneita ainoastaan siis heteronaisista. Ja ne kutsuu tätä heteroseksuaalisuudeksi. Mutta miksi, jos se sukupuoli on vaan ne sukupuolikromosomit? Tää ei kata tavallaan aika isoa osaa niistä, joilla on niitä sukupuolikromosomeja ja muuta todennäköisesti. Ja tää on just semmonen asia, että jos me ruvetaan miettimään jotain Pride-liikettä, niin tämmönen Mats Uotilan tapa määritellä se seksuaalisuus, niin se vaikuttaa perinteiseltä ja se vaikuttaa siltä, että nyt status quo rapsutellaan. Mutta käytännössä se stance on semmonen, että heteroseksuaalisuus marginalisoidaan ja me tarvitaan uusia ja uusia kirjaimia siihen aakkosoppaan, koska me tarvitaan joku tää tämmönen genderseksuaali, missä sä ihastut gendernaisiin. Riippumatta siitä, että mikä niiden sukupuolen seksukupuoli on. Ja nämä kysymykset on mun mielestä erittäin keskeisiä, koska kyllä mä niin kuin näen, että mä ymmärrän niitä ihmisiä, jotka ei halua olla transihmisten kanssa missään tekemisessä, on niistä repulsiivista. Ja koska niitä on, niin se on tärkeä lokero täyttää, ja silloin siihen voisi keksiä jonkun nimen ihan oikeasti, että mikä tämä tämmöinen transfobinen heteroseksuaalisuus sitten on. Ja sitten toisaalta kyllä meidän kannattaa niin kuin muistaa se, että moni ihminen on visuaalinen olento. Et jos mulle läväyttää niin kuin 30 000 pornokuvaa silmille ja osassa niissä on träniä, niin en mä välttämättä sitä näe niistä kaikista. Ja kysymys on, että who does? Who can always tell? Ja jos kukaan ei, niin onks kukaan meistä hetero? Onks jokainen meistä pikkasen homo? Ja tästä me päästään tietysti South Park-tunnelmiin, missä heillä oli näitä tällaisia cool hetkiä, että jokainen on vähän homo joskus. Niiske.